pannaan vähän paistettua proiskua ja satai kastiketta ja riisiä. Ja tota, aloitetaan sillä, että vedetään pikkusen, laitetaan noin kanat tota, tai proiskut niin vähäksi aikaa marinoitumaan. Mut sitä ennen tehdään vähän viiltoa näihin. Nyt tehdään tollain tosi pikainen marinointi, muutama tunti, niin tota, vedetään vähän viiltoa näihin, niin se menee tonne lihaa kunnolla toi marinaadi. Ja tehdään tosta hyvin simppeli, laitetaan tota, mitä tää nyt oli, sweet chili soosia vähän tonne kanojen sekaan. Ja sitten bonsuu. Ihan reippaasti. Noin. Vähän pyöräytetään, että kaikki saa kaikkea. Ja pannaan jääkaappiin pariksi tunniksi ja sit jatketaan. No niin, jatketaan hommia. Nyt meillä on pannu kuumeamassa, meillä on vähän läskiä. Jäi tota, tää on tällaista Eestin kaupasta ostettu ihan puhasta läskiä, niin tota, jäi tosta sinappivideosta, niin käytetään se tähän paistamiseen. Tulee hyvää makuu enemmän kuin öljystä. Annetaan sen sulaa siinä pikkuhiljaa ja tota, otetaan vähän tota pankojauhoa. Oho. Vittu, puolet lattialle. Tuohon leivitykseen pannaan on kaikki, mitä tos nyt on jäljellä. Ja tota, sit otetaan tosta, käytetään hyväksi tää meidän marinaadiliemi, mikä näistä kanoista jäi. Oi vittu. Tai sit ei käytetä, voi perseen. Otetaan uudestaan. Noin. Nyt jos käytätte siellä himassa ruoanlaittoa näin marinaadiliemiä, niin tota, ne pitää aina kiehauttaa sit kunnolla, kun tota, niistä kuolee sitten kaikki bakteerit, mitä niissä on. Ja tota, perkele tätä sotkea. Sinne nyt ennen kuin se palaa, niin mulla on satai kastiketta. Laitetaan satai sinne sekaan. Noin. Ja tota, heitetään tosta saman tien kookoskerma sinne messiin. Mahtava tuoksu tulee tosta satai kastikkeesta. Maistetaan vähän, tarviiko se vielä soijaa tai jotain. Joo, pannaan pikkusen soijaa vielä. Päräytetään meidän kanat vähän. Tämähän on kiva ruoka taas. Tämä on vähän tällään vartin ruoka, eli jos teette siellä kotosalla, niin voitte laittaa tota edellisenä iltana jo kanat marinaadiin ja tai
Sitten voi käyttää vaikka jotain ihan valmis marinaadiikin, jos haluaa, mutta kyllä tuo kannattaa itse tehdä, niin edelliseen iltaan marinaadiin ja seuraavaan päivään, kun tulee vaikka duudista, niin ei muuta kuin jauhot pintaa ja paistaa ja soosi ja riisi tulee siinä kyljessä ihan muutamassa minuutissa, niin tai mitä nyt riisi ottaa keittyy, että tää on semmonen ehkä 12 minuutin ruoka. Ei siinä, seuraavaksi sitten mennään maistamaan. No niin, laapotti moro. Laapotti moro, vittu, ku maistelua. Dumbass. Joo, eli kotiruokaa, alle 15 minuutin safka perheeseen menee ja joo, on vähän plainin näköistä tietysti, mutta niin se kotiruoka usein on, ei sitä tarvi kaikista ruuista niin saatana hienoa tehdä. Eli meillä on riisi, marinoituu, No joka tapauksessa siinä, vai bonsu, oli mikä oli, siinä soijajutussa, nyt ei tästä tule taas mitään, ja sitten siinä oli vähän makea chilikastiketta, joko pikaisesti ihan tunti pari, tai sitten voi laittaa yön yli, ei mitään väliä, ihan sama, aina parempi tulee mitä kauan me annatte olla. Ja panko jauhoissa vähän leivitetty ja paistettu. Sitten soosina on lautalluja tyhjäänyt. Satai soosia, mikä käytettiin se marinaadin loppu. Sitten tuli kookoskermaa. Sitten meillä oli valmis satai tuommoinen maustepussi hässäkkä. Ja satai kastikehän on siis maapähkinäkastike, jos ei joku tiennyt. Ja sitten vähän lisättiin siihen sitä soijaa vielä, antaa suolaisuutta. Okei, maistetaan. Ja kun kanaa paistatte, vähän unohtui tuossa sanoa, mutta varsinkin tämmöisiä tosi ohuita leikkeitä, niin semmoinen 3 minuuttia ehkä per puoli tai jotain, mutta älkää vetäkö hirveästi yli, että se tuossa kanassa on aina se ongelma, että tahtoo varsinkin suomalaiset, niin tahtoo olla, että vedetään aina vähän vielä lisää, että varmasti on kypsää ja sit tulee kuivaa. No. Ihan. Mikä siellä vilkkuu? Niin ihan jees. Ei mitään. Nää on tietysti tää valmis soosit on aina valmis soosei, että onhan siellä jos joku haluaa ja osaa itse tehdä satakastikkeen, niin ilman muuta aina tulee 10 kertaa paremmin. Mut sit se ei oo kyllä enää 12 minuutin ruoka. Joo. Oikein hyvä. Ei valittamista. Se on laapotti. Tältä nää kiinti ja kuitti.